No tervepä terve ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tuli mieleen, että voisi tehdä ihan yhden tämmöisen videopätkän tästä aiheesta ikkunan tai vanhojen ikkunoiden korjaus, kun en mä siitä nyt oikeastaan tähän mennessä saa juuri tainnut mitään tehdä. Eli mulla on tässä nyt kunnostettavana oma ikkunapuite, että pidetään nyt se yhteys tuohon kotiprojektiin tällä tavalla kumminkin tässäkin hommassa, että korjataan omia ikkunoita, vaikka niitä muitakin ikkunoita tässä on ollut työmaalla. Joo, tämä on nyt tämä 3-ruutuinen, eli ikkunaukossa 6 ruutua, niin ikkuna. Ja tähän on nyt tarkoitus tehdä ihan perusteellinen kunnostus sitten. Ja, lasiruudut pitää irrottaa, eli nuo vanhat kitit pois. Ne lähtee aika helposti tästä, niin kuin näkee, että ihan ei oikeastaan tarvitse edes työkalua, kun ne siitä lähtee. Tämä on sen verran vanha ikkuna, että tässä ei ole edes tehty niin, että olisi laitettu aluskittiä, eli tämä lasi on suoraan vaan tuossa puuhuulloksessa ja sitten siinä on tuommoinen kittiviiste. Ja se on nyt sitten ollut jo jonkin aikaa kyllä elinkaarensa päässä tämä vanha kitti. Aivan kovettunutta ja lohkeilee irti. Mutta juu, ne otetaan irti, lasiruudut irti. Sitten raapitaan tämä puhtaaksi kokonaan tämä puite itsessään. Ikkunan korjauksessa sellainen hyvä periaate on se, että jos maali on tiukassa, niin ei sitä tarvitse raapia pois. Eli riittää pelkkä hiominen, mutta sitten taas jos on paljon semmoista, että osittain se niin lähtee ihan tuolla lailla lohkeilee ja hilseilee, niin siitä voi olla sitten vaikea saada siistiä siitä lopputuloksesta, jos se on epätasainen se maali, niin täytyy sitten vähän sen mukaan mennä, eli periaatteessa voi tehdä vaikka niin, että jos ikkunan tämä alasarja on huono, niin raappii sen kokonaan puhtaaksi, ja sitten pystysarjoja tekee vaan hiomalla mahdollisuuksien mukaan, mutta tässäkin oikeastaan tästä alhaalta, niin raappisin kaikki pois tänne asti. Täällä sitten alkaa olla vähän parempaa, tuossa on taas hilseilee, ja tässä on ihan siistiä. Mutta tässä on tämmöistä, on jotain korjausmaalausta tehty, niin on epätasasta. Että maalikerrokset kertoo historiasta, että sikäli se on aina sääli joutua poistamaan niitä. Mutta sitten kumminkin tässä nyt halutaan saavuttaa se, että tämä olisi mahdollisimman pitkäikäinen ja siis nimenomaan siisti lopputulos. Tuossa on tuo alasarja sisäpuolelta, niin siinä on tämä viimeiseksi löyty maalipinta tai sivelty maalipinta, niin se on tuosta oikeastaan itsestään hilseily, että siinä on ollut jonkinnäköistä pohjustusongelmaa sitten. Yleensähän vanha maali kannattaa aina hioa ja sitten puhdistaa se pohja pölystä huolellisesti, jotta se uusi maali tarttuu, tulee hyvä tartuntapinta. Ja sitten jos on ihan valjasta maalaamatonta puuta, niin ohennetulla maalilla tai pohjamaalilla, riippuen nyt sitten mitä maalia käyttää. Mutta mä käytän näissä ikkunahommissa noita pellavaöljymaaleja. Ja ekat maalaukset sitten sillä lailla hyvin ohennetulla maalilla. Etenkin tärkeää on se, että kun tämä kittihuulos tästä saadaan esiin, niin se täytyy se huulos pohjamaalata, jotta ei käy niin, että kun siihen laittaa pohjakitin, sitten lasi päälle ja kittiviiste, niin se paljas puu imee kaiken sen öljyn siitä kitistä ja se kuivuu heti semmoiksi koppuraksi. Niin tehdään huolelliset pohjustukset sitten tähän, mutta juu, voitaisiin tästä lähteä nyt sitten aloittaa tuolla kitin poistolla. Tuosta pakko näyttää, että nättiä puuta. No juu, aletaan hommi. Muutama sana näistä työkaluista, mitä nyt sitten voisi tarvita ikkunan korjauksiin, jos tällä ihan kotona tekee itsellensä, niin ei siis mitään koneistusta ei lähtökohtaisesti tarvi, jos vaan saa jotain sopivaa puuaihioa niihin mahdollisiin puukorjauksiin. Eli muuten pärjää kyllä aika pitkälle käsityökaluilla, mutta siis siinä tarvii suuntaispiirin. Tässä on nyt 3 erilaista mallia. On tuonne vanha puinen, vähän uudempi metallinen ja sitten on tämmöinen nykyaikainen
Tämmönen on jo tosi hyvä, hiukan kalliimpi, mutta ihan hyvä sijoitus. Näppärä työkalu monissa nikkarointihommissa. Merkintävälinettä, suorakulmaa, kulmamuistia, joku hyvä leveä taltta, terävä puukko, skrapoja ja terät sitten sen mukaan, mitkä on ikkunoiden profiilit. Että on joutuisaa sitten joko puunuija tai muovinuija. Jotain hyviä pieniampaisia sahoja. Eli mulla on tässä nyt Japanin saha ja tämmönen tappisaha, missä on joustava terä. Joku halvempi käsisahakin kyllä riittää, ei siinä. Käsihöylä, tosi näppärä, puukorjauksia tehdessä kotikonstein. Ja sitten poraa, jos ei ole porakonetta, niin vaikka ihan tämmönenkin riittää kyllä tämmönen käsiveivikäyttöinen perinteinen. Ja sitten puristimia, että saa puitteet johonkin pöytään tukevasti kiinni, niin on helpompi työstää vaikka vanha höyläpenkki tai joku muu tukeva pöytä. Ja sitten tietenkin hiomatarvikkeita. Ja viimeisimpänä sitten vielä totta kai lasitukseen, niin joku hyvä pieni vasara. Mulla on tässä tämmönen vanha suutarin vasara, toiminut oikein hyvin lasitusnaulojen laittamisessa. Sitten kittiveitsi ja jotain vähän laadukkaampia siveltimiä ja rajaussivellin on myös hyvä. Laadukkaat helpottaa työskentelyä ja elämää huomattavasti, ja kunhan niistä pitää huolta, että pesee ja pitää ne kunnossa, niin se on ihan hyvä sijoitus, vaikka vähän enemmän maksaisikin. Että mullakin on ollut tämmöisiä, nämä on ollut tosi hyviä, on tykännyt. Kaikki helat ja tämmöiset kannattaa myös irrottaa siinä remonttivaiheessa, jos ne on vähänkin massiivisempia tai muuten työskentelyn tiellä. Tämä sulkuvipu tulee tästä nyt niin paljon ulos tästä puitteen pinnasta. Otan se irti. Saa samalla puhistettua tuosta noin maalit. Mä tykkään jättää nämä tämmöiset ihan niin kuin maalaamatta. Ne toimii paremmin ja jotenkin hienompia yksityiskohtia kuin metallipinta maalin kanssa, niin semmoinen kontrasti. Käytän tähän kitinpoistoon tämmöistä huonompaa talttaa, mikä on tylsä. Se ei liian terävä kannata olla, ettei se tee sitten vahinkoa. Tuosta noin lähtee pitkälti vaan tällä lailla työntämällä nämä vanhat kitit tosta. Ja sitten täällä on näitä lasituslankoja. Tiedä näkyykö nyt kameraan, mutta tuossa on yksi. Täällä on varmaan tuolla sitten tuossa on kanssa yksi. Ja mulla on tähän semmonen menetelmä, että mä käytän sivuleikkureita. Ei kannata liikaa puristaa, ettei sinne poikki, mutta sivuleikkureilla tonne tyveen ja siitä sitten vääntää hyvän tuli naarmua niitä verran piukasti tuu. Koitetaan lähteekö tämä helpommin tämä. Siinä joku pienet pihditkin on paikallaan. Noin, se lähti siitä se. Ja tästä lähtee taas aika mukavasti nämä vanhat kitit. Jos ikkuna on sen verran hyvä kuntoinen ja siihen on tehty toi aluskittaus, niin periaatteessa kaikkia kittejäkään ei tarvitse lähteä, kun ne on tiukassa, niin irrottaa, se on ihan turhaa työtä. Mutta kaikki semmonen, joka lähtee niin kuin selvästi tai on semmoista lohkeilutta, niin kannattaa poistaa ja korvata sitten uudella kitillä. Tää esimerkki ikkuna on nyt sen verran huono kaikin puolin kittien puolesta, että tässä ei niin aleta säästää mitään, kun tosiaan ideana on vielä siis se, että lasiruudut irrotetaan kokonaan.
avulla. Se lähti helposti. Näin. Tällä lailla tehdään nyt tätä vaihtoa sitten, että kauttaaltaan nuo läpi. Ja sitten kun ollaan saatu se, niin tehdään lasiruutuihin koodaukset. Sen voisin myös muuten vielä mainita, että kun vanhoja ikkunoita alkaa kunnostaa, niin siinä kannattaa, kun puite on otettu alas, niin heti tarkistaa puitteen ristimitat näin. Eli molempiin suuntiin katsoa, mikä se lukema on. Ja kirjoittaa vaikka ylös sitten ihan, koska se, että jos se muuttuu sitten siitä muutamankin millin, jos on tarkat sovitteet karmissa, niin se ei välttämättä istu enää sitten paikalle. Ja sitten tarvii alkaa höyläämään reunoista pois, jotta se istuu. Niin ristimitat alussa talteen ennen kuin lähtee irrottaa lasiruutuja, koska se saattaa siinä kohtaa sitten jo muuttua. Niin ensimmäisenä hommana muistaa tehdä se. Ja riippuen sitten siitä, että kuinka paljon ikkunoita nyt on kunnostettavana kerralla, niin ne kannattaa myös koodata sitten heti, että vanhastaahan niissä monesti on sillä lailla, että yläpäässä on numeroinnit ja samat numerot löytyy sitten karmista, mutta sitten taas historian aikana siinä on saattanut puitteet vaihtua, että on talon sisällä vaihtunut puitteet ristiin tai sitten on muuten korvattu jollain uudella puitteella tai jotain muuta remonttimuutoksia tullut, että ne ei välttämättä pidä paikkaansa enää ne vanhat koodaukset. Niin vaikka lyijykynällä tekee pienet merkinnät sitten karmiin sekä sitten puitteeseen ja laittaa ne semmoiseen kohtaan, missä ne jää piiloon, mutta ne ei kumminkaan häviä sitten kunnostuksen yhteydessä. Ja lasiruuduthan kannattaa sitten myös koodata. Niin sitten voitaisiin tehdä se koodaus näillä ruuduille. Eli tosiaan vähän sen mukaan, että kuinka paljon onkin nyt sitten ikkunoita työn alla, niin kannattaa koodaus myös tehdä sitten aina sen mukaan sitten mahdollisimman tarkasti. Jos nyt ei ole vaikka yksi puite, niin sitten riittää, että pistää siihen vaan numerosarjan, mutta voisin tästä nyt esimerkkinä pistää, että tämä on nyt niin kuin makuuhuoneen ikkuna, niin sitten pistäisi niin kuin, että M lyhenne siitä. Tässä on 3 ruutua, niin mä aloitan aina sillä, että ylhäältä alaspäin, eli olisi niin kuin M1. Sitten on M2. Ja tämähän on sitten tietysti M3. Ja nämä sitten tästä vaan korjuu ja ne voi sitten puhistaa, että jos siinä on jotain tuommoista maalia, niin kuin tossakin, niin voi sitten näytän senkin myöhemmin, mutta poistaa. Ja tosiaan kannattaa pestä ne sitten puhtaaksi liasta ja rasvasta ja pölystä nuo reunat etenkin ensimmäisenä siinä kohtaa, kun sitten alkaa kittailemaan. Nyt kun on lasiruudut irti, niin tuon huuloksen voi sitten tuosta kanssa puhdistaa. Siinä sama juttu, että semmoisella vähän tylsemmällä taltalla menee aika nätisti varmasti suuri osa. Ja sitten voi myös ihan tämmöisellä skrapalla, jossa on semmoista, mikä niin helposti irtoo, niin tostahan lähtee just tuolla ja vaan niin vetämällä. Että ihan niin tilanteen mukaan. Tästähän nyt sitten oikeastaan lähti tältä puitteen ulkopinnalta tämä kaikki maali ihan sillä lailla niin kuin raappimalla. Eli ei tarvinnut käyttää mitään niin kuin
erityistä voimaa tai jotain maalin pehmennystekniikkaa tai metodia. Eli päätin sitten, että raapitaan siitä nyt sitten ihan puhtaaksi, kun se oli niin enimmäkseen just semmoista, että ei ollut tiukassa, niin sitä on ihan turha sitten jättää sinne. Tämä on nyt sitten paljon parempi pohjustaa ja pintamaalata näin, kun on aivan puhdas. Että tommoset nyt tietysti, jos jotain vähän on, ei ole mitään merkitystä, ne jää sinne alle. Mutta nyt sitten puite ympäri ja toiselle puolelle vielä sama homma. Ja noit nurkkien liitokset voi myös tässä kohtaa sitten tarkistaa, että onko siellä nurkat auki. Tuossa on toi tappi vähän niin kuin olisi pullahtaneen näköinen, mutta en tiedä, ei siinä nyt tunnu olevan mitään probleemaa. Niin joo, heitetään ympäri, käydään toinen puoli läpi ja sitten oli se putsailun vuoro. No niin, tässä on nyt sitten tämä puitteen tämä sisäpinta ja tästähän näkee kanssa, että sitä on paikka tai huoltomaalailtu, että sinne on jäänyt pohjalle kaikkia epätasaisuuksia ja sitten siinä näkyy myös olevan ikkunan paperinauhaa tätä, kun talvella suljetaan tai poistetaan vetoa, niin, tai vanhaan aikaan on ollut paperointeja noissa ikkunoissa, niin jäänyt tuonne alle sitten, niin raavitaan ne kaikki irti. Tossakin on tuon näköistä, ei tästä niinku nättiä lopputulosta tule, ellei tätä nyt oikein perusteellisesti raapi sitten. Ja uskoisin, että tämä on enimmäkseen semmoista maalia kanssa, että se lähtee helposti, vaikka se päälle päin nyt onkin tuommoista niin enimmäkseen ehjän näköistä. Tuo alareuna onkin sitten taas just tuommoinen, että siitähän on jo hilseily omin päin. Siellä on komia tuo sinertävä harmaa väri aiemmin jossain kohtaa. Joo, mutta raapitaan tämä tästä. Toisinaan näissä vanhoissa ikkunan puitteissa saattaa löytyä jotain tarpeita puupaikkauksia varten. Useimmiten kyse on lahosta ja noissa ulkopuitteissa, mutta tämähän on nyt sisäpoka, joka on jostain syystä kärsinyt. Siinä on murtuma tässä itse asiassa molemmilla puolilla. Tuo halki tuosta ja tämä halki. Ne on periaatteessa, ne ei ole mitenkään irti. Mutta tässä kohtaa nyt kun tämän kunnostuksen tekee, niin voitaisiin tähän nyt tehdä ihan niin kuin esimerkkityönä niin paikkapalat. Tässä nyt ei tarvitse sen kummempaa oikeastaan, tämä on tämmöinen yksinkertainen puite, niin sahata tosta tähän tuohon syvyyteen asti, sitten tästä pala pois taltan avulla, vaikka se voi myös tehdä vaikka vannesahalla, jos on vannesaha. Silloin voi tämän puitteen työn ajaksi purkaa osiin, niin on helpompi käsitellä, että ottaa vaan tämän sivusarjan irti ja vannesahalla sitten vetää se, mutta tämä on tämmöinen pikkuhomma, minkä tekee nyt vielä itselle kaiken lisäksi, niin teen sen tuosta käsisahalla nopeasti ja sitten pala pois ja uusi tilalle semmoinen kaistale tuohon ja siinä sitten pitää katsoa tarkkaan noit liimasaumat, mutta katsotaan se kun päästään sinne asti.